Venäjä tekee ihmisistä aseita Suomea vastaan. Hallitus sulkee lisää itärajaa. Nyt studiossa sisäministeri Mari Rantanen, tervetuloa. Kiitoksia. Suomi halusi tosiaankin sulkea koko itärajan, mutta suunnitelmat karjutui apulaisoikeuskanslerin pöydälle. Niin miksi hallitus ei nyt saanut sitten itärajaa kiinni? No, hallitus tekee sellaisia toimia, mitkä, mitkä on mahdollista viedä valtioneuvoston istuntoon ja, ja noudatamme tietysti lainsäädäntöä hyvin tarkoin. Ja nyt pystyttiin tekemään tämä päätös, mikä eilen, eilen sitten ylimääräisessä istunnossa tehtiin ja, ja nyt me katsomme, miten tämä, tämä päätös vaikuttaa ja, ja olemme valmiita sitten tekemään jatkotoimia joko niin, että höllennetään, jos tämä, tämä toimii tämä päätös tai, tai sitten niin, että me edelleen kiristämme toimia. Mm. Eli siellä on siellä pohjoisessa yksi Raja-Josepin asema, joka nyt jää auki. Mitä, mitä sinä arvioit tuota apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalaisen näkemystä siitä, että, että oikeudellisia edellytyksiä koko rajaa sulkemiselle ei nyt sitten ollut? No valtioneuvosto ja ministerinä luonnollisesti, niin, niin apulaisoikeuskansleri tekee omaa työtänsä laillisuusvalvojana ja, ja sitä näkemystä me tässä kohtaa kunnioitamme. Miten se on mahdollista, että koko hallitus ja itse asiassa iso osa oppositiostakin on toista mieltä kuin ylin laillisuusvalvoja? No en tiedä, kannattaako tässä vastakkain asetella näin voimakkaasti, vaan, vaan kuten todettua, niin me jatkamme, jatkamme tuota, toimia, mikäli nyt tämä päätös ei ole riittävä ja, ja siinä kohtaa sitten Tulemme kiristämään toimia. On kuitenkin niin, että meillä on olemassa lainsäädäntö, joka, jota voimme tässä käyttää, eli tämä rajavartiolaki mm -hmm. ja sen viime kaudella tehdyt muutokset. Et sitten siinä kohtaa kattaan tilanne uudelleen, mutta kaikkihan perustuu kulloiseenkin tilannearvioon ja, ja tässä tukeudumme tietysti viranomaisten näkemykseen. Niin kuinka paljon se oikeuskansleri arvio sitten velvoittaa hallitusta? Onko teidän niin pakko tehdä, mitä oikeuskansleri sanoo? No kyllä se hyvin poikkeuksellista olisi jatkaa asian valmistelua ja kävellä oikeuskansleri yli. On hyvä, että meillä on tämän tyyppinen kontrolli tietenkin, jotta hallitukset eivät voi tehdä mitä tahansa, mutta että kyllä sen voi vakuuttaa, että hallitus tulee kaikissa olosuhteissa lopulta kantava vastuun ja, ja huolehtimaan siitä, että suomalaisten turvallisuus, kansallinen turvallisuus ja Suomen suvereniteetti säilyy. Tässä on vastakkain tietysti kaksi oikeushyvää. Tässä on kansalaisten oikeus hakea turvapaikkaa ja sitten Suomen sisäinen turvallisuus vastakkain, mm. josta sitten apulaisoikeuskansleri tekee sitä pohdintaa. Niin mm. m miten se päätetään, että kumpi tässä nousee korkeammalle? Tämä on todella hyvä kysymys, koska me ei ole ihan hirveästi yhteiskunnassa Tämmöisessä länsimaisessa demokraattisessa oikeusvaltiossa pohdittu tätä asiaa. Meillä on hyvin korkeat standardit noudattaa esimerkiksi kansainvälisiä sopimuksia tässä tapauksessa oikeutta, yksilön oikeutta hakea turvapaikkaa. Ja Se on tietenkin hyvä asia silloin, kun, kun, kun ollaan normaalioloissa, mutta on hyvä huomata, että on jo pitkään nähty se, että että silloin maailmansodan jälkeen, kun Geneven pakolaissopimus on tehty, niin se tehtiin toiseen maailman aikaan. Sillä haluttiin turvata se, että jos ihmiset ovat joutumassa samantyyppisen kohtelun kohteeksi, kun, kun Saksassa tiedetään natsihallinnon tehneen, että he voivat sieltä paeta ja hakea turvapaikkaa toista maasta. Mutta nyt tässä tilanteessa tätä oikeutta, joka on, on varsin fundamentalistinen, käytetään hyödyksi ja tätä käyttää hyväksi. Ja sitä on käytetty jo siirtolaisuuteen, myös taloudelliseen siirtolaisuuteen, joka ei ole tämän pakolaissopimuksen sisällä eikä suinkaan tarkoitus. Ja nyt tämä on se kohta, jossa tietenkin autoritääriset valtiot ja tässä tapauksessa Venäjän viranomaiset käyttää hyödyksensä ikään kuin työntämällä ihmisiä meidän rajalle, jolloin noudattamalla kaikkia sopimuksia, mikä kuuluu olla, niin, niin, niin me olemme tietenkin tässä tilanteessa, jossa joudutaan pohtimaan sitä, että kumpi on tärkeämpi, se yksilön oikeus hakea turvapaikkaa, oli siihen sitten tarvetta tai ei, vai kansallinen turvallisuus. Mm. Ja, ja tämä on vaikea keskustelu, ja se on syytä nyt vihdoin viimein aloittaa sekä yhteiskunnassa, mutta myös päättäjien keskuudessa. Ja olen hyvin tietoinen siitä, että, että ajatellaan, että näistä ei voi luopua, että silloin ikään kuin... Ää, Esimerkiksi vieras valtio voi ajatella, että no niin, nyt me luopui tuosta, mutta emme me voi myöskään hirtäytyä sellaisiin tulkintoihin, jossa, joka aiheuttaa meille turvallisuusvaaraa. Mm. Eli tätä täytyy punnita, ja, ja se on tietenkin selvää, että maanjohdon ensisijainen tehtävä on huolehtia Suomen suvereniteetista, suomalaisten turvallisuudesta, ja sitä ei voi ohittaa. Mm. Tuota tietysti Tuomo Puumalainen saa aika paljon kritiikkiä tuosta päätöksestään eilen. Ja esimerkiksi perussuomalaisten kansanedustaja Sheikki Laaksu väläytti jo hänen potkujaan. Niin mitä sinä ajattelet tämän tyyppisestä kielenkäytöstä? No mä ajattelen niin, että oikeuskansleri tekee työtänsä. Hän tekee sitä työtä, mihin hänet, hänet on valittu ja, ja virkavastuulla hoitaa asioita. Mutta, ja, ja, sitä meidän valtioneuvostossa tietysti kunnioitamme. Onko se asiallista kansanedustaja vaatii tai väläytellä potkuja oikeuskanslerille? No en minä ota yksittäisiin kommentteihin tässä, tässä kantaa. Totean vaan sen, että valtioneuvosto kunnioittaa oikeuskanslerin työtä pitäen samalla huolta siitä, että tarvittaessa me tulemme joka tapauksessa pitämään huolta suomalaisten turvallisuudesta ja uskon, että, että tätä punnintaa ja keskustelua ja arviointia käydään ja tulee käydä monella tasolla tässä yhteiskunnassa. Onko tässä nyt semmoinen vaara että Suomi näyttäytyisi jotenkin pehmeänä Venäjän suuntaan, koska me ei saatu sitä rajaa kokonaan kiinni vaikka poliittista tahtoa oli. En usko itse asiassa Suomi on toiminut aika määrätietoisesti mielestäni hallitus toimii määrätietoisesti näiden rajoitusten kanssa, mutta me myös tällä hetkellä lakia, joka toteaa, että toimien täytyy olla välttämättömiä ja oikeasuhtaisia. Ja silloin me etenemme sitä, sitä mukaan tukeutuen tietenkin turvallisuusviranomaisten arvioon tilanteesta sekä sen kehittymisestä. Ja ajattelen niin, että itse asiassa Suomi on aika vahva tässä ottaen huomioon sen, että hallitus on hyvin määrätietoinen, hyvin sitoutunut kansallisen turvallisuuden ja Suomen suvereniteetin suojaamiseen, mutta myös meillä on tuki oppositiosta. Eli käytännössä katsoen suomalainen päätöksentekojärjestelmä seisoo hyvin vankasti tällä hetkellä näiden hallituksen päätösten takana, ja se on todella hyvä asia, ja sitä tässä tarvitaan, sitä vahvuutta ja yhtenäisyyttä, ja tämä on aika mielenkiintoinen Verrata esimerkiksi siihen kohtaan silloin kun Suomi Suome, Suomella oli NATO-prosessi, niin tapahtui samalla tavalla että hallitus rajat ylittäen yhdessä päätettiin hakeutua hakea NATO-jäsenyyttä ja tässä on vähän sama asia, mm. että se on minusta meidän ehdoton vahvuus ja se näyttää että me olemme vahvoja siinä että sitten kun, kun Suomea ruvetaan tyrkkimään ja törkkimään niin siinä kohtaa suomalaiset päätöksentekijät tulee yhteen ja muodostaa sitä kilpeä, joka sitten mahdollistaa myös, myös näiden päätösten laajan tuen. Mm. Sanoit, että päätösten täytyy olla oikea-aikaisia ja, mm. ja, ja tavallaan... Äh, Pitää te, ne pitää tehdä sitten, sitten niin siinä järjestyksessä, että mikä on välttämätöntä. Mm. Viime viikollahan hallitus sulki neljä noita rajaylityspaikkaa mm. ja nyt sitten suljetaan lisää. Mm. Niin minkä takia tämä muuttui viikossa? Mitä tapahtui viikossa, että päätettiin sulkea lisää? No mehän nähtiin, että Kaakko, jossa rajat, rajat laittiin kiinni, se rauhoittui ja tämä toiminta siirtyi yhä pohjoisemmaksi ja sen vuoksi Tietenkin tämä ilmiö jatkuu, joka meidän pitäisi nyt pysäyttää. Ja silloin me tarvitaan lisää päätöksiä siihen, aivan ilman muuta. Ja nyt me seuraamme, että tapahtuuko niin, että tätä siirretään edelleen sinne ylöspäin. Nyt on hyvä huomata, että Suomen ja Venäjän raja on ollut aika pitkään rauhallinen. Se on toiminut normaalisti. Molemmat osapuolet ovat sitoutuneet pitämään epätoivotut rajahäiriöt pois rajalta. Ja se olisi varmaan molempien etu, että tämä raja on rauhallinen. Mm. Mutta me olemme myös valmiit omalta osaltamme reagoimaan siihen, mitä siellä tapahtuu. Ja me katsomme nyt, mitä tapahtuu, ja sitten tehdään lisää päätöksiä. Niin, eli kun se viimeksi kun neljä rajaasemaa laitettiin kiinni, ne siirtyi pohjoisempaan, niin nythän sitten, eikö ne siirry sitten sinne raja-Josepin asemalle? No, sitä me seuraamme tässä. Ja mitä sitten, jos näin käy? Mitä sitten tapahtuu? Sitten me teemme lisää päätöksiä minkälaisia päätöksiä. Laitatte sen sitten kiinni. Onko se mahdollista? Petteri Orpo sanoi, että on mahdollista. Kyllä se koko on, raja kyllä se on mahdollista. Meillä on jopa perustuslakivaliokunta viime kaudella äh, tämän rajalain uudistuksen yhteydessä todennut, että erittäin poikkeuksellisessa tilanteessa kaikki itärajan ylityspaikat voidaan sulkea. Eli, ja siihen on luottaminen, silloin se on katsottu. Ja, ja toisekseen niin, niin tämä Laki on säädetty tällaisia tilanteita varten, mm. ja silloin sitä käytetään täysimääräisesti, jos tarve vaatii. Niin, rajavartiollain tuo pykälä 16, josta nyt, josta nyt tässä yhteydessä mm. puhutaan, niin sinä sanot, että toimenpiteillä ei saa loukata kenenkään oikeutta kansainvälisen suojelun saamiseen. Eli Suomen täytyy pitää yksi tai useampi paikka auki. Niin miksi se ei nyt sitten tässä tilanteessa olisi voinut olla vaikkapa se Helsinki-Vantaan lentokenttä, jota hallitus suunnitteli aluksi? Mm. No nyt me teimme tämän päätöksen, mikä oli mahdollista tehdä ja sitten katsotaan. Kyllä meillä on valmius tehdä lisää päätöksiä, jos näyttää siltä, että Eli mitä ilmiö täytyy edelleen tapautua, jotta, jotta, se rajajoisepikin saataisiin kiinni ja, ja tämä turvapaikanhaku siirtyisi toisaalle? No jos edelleen nyt jatkuu niin, että tämä suuntautuu pohjoiseen, että ihmisiä masinoidaan rajajoisepin raja-alueelle, niin silloin tullaan siihen tilanteeseen, että me joudumme harkitsemaan uusia toimia ja myöskin sen paikan sulkemista. Eli se on juridisesti siinä vaiheessa mahdollista, jos tämä hybridivaikuttaminen siirtyy raja -Joseppiin. Kyllä. Eli voisiko tämä tapahtua jo esimerkiksi ensi viikolla? Voisi. Ja heti kun me näemme, että loppuuko tämä ilmiö vai ei lopu, niin sitten me teemme päätöksiä. Miksi tuo, juuri tuo raja asema päädytti, että auki se on siellä kaukana pohjoisessa sen mm. takia? No, Me tukeudumme näissä arvioissa aina myös viranomaisten arvioon, että mikä on tässä tilanteessa järkevää. Se on logistisesti kaikkein vaikein saavutettava siellä, mm. siellä pohjoisessa. Mm. Joo, tosiaankin, tuota, Suomella on pitkä itäraja, niin auttaako se nyt sitten, että nämä raja-asemat suljetaan, että eikö ne voi tulla sieltä jostain metsien keskeltä Suomeen, Suomen suunnalle myöskin? Onko tämmöiseen varauduttu? Kyllä tämmöiseenkin tilanteeseen, siis käytännössä kaiken näköisiin tilanteisiin raja-alueella meidän erittäin taitava ja, ja motivoitunut rajavartiolaitos on, on varautunut. Ja, ja samoin saamme, rajavartiolaitos saa tällä hetkellä muilta viranomaisilta hyvin apua ja kaikkeen on kyllä varauduttu. Mm. He... Ja, ja totta on se, että onhan se mahdollista, että, että toiminta siirtyy maastorajalle ja ei se ole jäänyt ei mieltä eikä, eikä viranomaisiltakaan huomaamatta tämä skenaario. Ja miten siihen sitten voi varautua, tämän tyyppiseen? No, ehkä on rajavartiolaitos viisaampi sanoa, että mitä kaikkia keinovalikoimaa heillä on, eikä kaikkia taktiikoita varmaan kannata, kannata sitten medialle tulla selostaankaan, että mutta varauduttu joka tapauksessa on. Sanoit eilen, että hallitus on varautunut myös siihen, että tämä toiminta tosiaankin jatkuu mm. ja voimistuu, mm. niin mihin tämä arvio perustuu? No tietenkin kaiken näköisiin skenaarioihin ja, ja, onhan sitä tietoa, että mahdollisesti tulijoita olisi lisää. Me tiedämme myöskin esimerkiksi Puolalla, Latvian, Liettuan rajalta että siellä on jatkunut aika pitkään tämä paine. Ja, ja, siitä voi tietysti arvioida, että näin voi käydä täälläkin. Tokikaan me emme sitä toivoja ja toivomme, että mahdollisimman nopeasti päästäisiin normaali tilanteeseen, koska tämä tilannehan erityisesti häiritsee niitä ihmisiä, jotka rajaa ylittää. Ihmisiä ja yrityksiä, jotka rajaa ylittää laillisesti ja, ja ihan asialla. Mm. Ja nyt se on tässä todella harmillista, että tämä vaikuttaa myös moniin sellaisiin normaaliin tilanteisiin, joita emme haluaisi tietenkään häiritä. Kuinka paljon sitä tulia potentiaalia on? No, kyllä sitä on paljon. Mitä tarkoittaa paljon? No, on arvioitu esimerkiksi, että, että Venäjällä on laittomasti maassa olevia noin 10 miljoonaa ihmistä. Eli eli miljoonia ihmisiä voisi tulla Suomeen? No jos oikein sitä haluaa, mm. haluaa mällätä, niin, niin totta kai kaikki on mahdollista. Et kyllä se iso määrä luonnollisesti on. Tu, tuskin kuitenkaan aivan tuollaisiin määriin mennään ja sitten toisaalta, niin, niin tota, selvää kai on se, että emme me sellaiseen tilanteeseen voi joutua. Venäjän ulkoministeriön tiedottaja Maria Tsaharova sanoi, että Venäjä aikoo reagoida, jos Suomi sulkee rajansa, niin minkälaisiin reaktioihin Suomi on nyt, hallitus on nyt valmistautunut? No tässähän on jo pitkä aikaa sitten tasavallan presidentti Niinistö todennut, että monenlaisia ilkeyksiä voidaan kohdata ja se on ihan selvää, että kaiken näköisiin. Eli ei se ole pelkästään välttämättä tämä rajapuoli, siellä voi olla jotain muuta takataskussa ja varmaan onkin. Mitä esimerkiksi? No jonkunnäköisiä esimerkiksi sabotaaseja, joita voidaan kohdistaa mm. meidän kriittiseen infraan. Miten nuo viime viikon toimet nyt sitten noilla raja, Kaakkois-Suomen raja-asemilla vaikutti? Että sanoitte, että siellä on rauhoittunut se tilanne. Mikä se, mikä se on ollut siellä siellä tuota salassa ja, ja tuota Kaakkois-Suomessa? No se vaikutti aika hyvinkin itse asiassa Kaakkois-Suomiin, että siellä on ollut edelleen rauhallista. Siellähän oli jonkun aikaa tämmöinen leiri, leiriytyneitä ihmisiä rajan takana, mutta hekin ovat poistuneet sieltä. Joo. Eli, eli, siitä voidaan päätellä, että tämän tyyppiset toimet näyttäisi ainakin tässä tilanteessa auttavan. Rajaviranomaiset on valmistautuneet jopa maahantulon fyysiseen estämiseen, niin mitä tämä tarkoittaa käytännössä? No sitä tehdään pääsääntöisesti estelaitteilla joita on sinne rajan pintaan rakennettu. Mm. Minkälaista dialogia Suomi on nyt käynyt sitten Venäjän kanssa? Suomi on diplomaattiteitse pyrkinyt asiaa hoitamaan ja, ja erityisesti rajaviranomaisten kesken, mutta asiaan ei ole saatu sellaista vastetta kuin kun olisi haluttu. Mm. Mitä sieltä on vastettu? No, siellä. Ei ole, emme ole samaa mieltä nyt tästä asiasta. Asiasta ei ole niin sanotusti yhteisymmärrystä? Ei ole yhteisymmärrystä Joo. tässä kohtaa, että, Joo. että, että tota, mitä siellä tapahtuu, mutta, mutta aina voi tietenkin toivoa sitä, että järki voittaa tässäkin asiassa, koska niin kuin todettua, Suomi on ollut hyvin luotettava kumppani tässä rajan, rajan pinnassa ja, ja luulisin, nyt olevan Venäjänkin etu, että tämä raja pysyisi rauhallisena. Mitä sä luulet, että minkä takia Venäjä nyt sitten toimii tällä tavalla? Mitä, mitä ne haluaa, mitä ne hakee? No sitä varmaan pitäisi kysyä venäläisiltä, mitä he hakee, mutta, mutta jos loogisesti pyrkii päättelemään, mistä on kysymys, niin, niin monet asiat muuttu silloin, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan 24. helmikuuta 2022. Ja siitä lähtien Suomihan on ollut hyvin vahvasti tukemassa Ukrainaa ja nyt varmasti voi olla, että ajatuksena on se, että katsetta halutaan pois sieltä Ukrainasta. Mm. Ja ehkä voi ajatella niinkin, että, että jos aiheutetaan sekä Eurooppaan että meille, meille tällaista äh, pyrkimys haitata ikään kuin meidän vaikkapa vastaanottojärjestelmää, niin ehkä on ajatus, että sillä sitten saadaan helpotettua sitä, että meillä ei riitä mahdollisuus auttaa ukrainalaisia. Mm. Näin loogisesti ajateltuna. Aivan. Emmehän me tiedä, mistä on kyse. Tuota, missä vaiheessa Suomi ylipäätänsä nyt sitten havahtui siihen, että kyseessä on Venäjän hybridioperaatio, ja minkälaista näyttöä tästä meillä ylipäätänsä on? No, tieto tällaisissa tietysti kertyy pikkuhiljaa ja sirpaleista, mutta <coughs> sehän on ollut yleisön ja mediankin nähtävillä, jotka ovat olleet siellä rajan pinnassa, että sinne siis käytännössä katsoen Venäjän rajaviranomainen auttaa ja, ja joiltain osin on työntänytkin ihmisiä siitä heidän puoleltansa pois, niin, niin, niin kyllä se varsin selvää toimintaa. Noita turvapaikanhakijoita ei kuitenkaan ollut raja asemilla erityisen paljon. Niin mistä me tiesimme, että just nyt sitten oli oikea aika laittaa raja kiinni? No kyllä se pitkälti kuitenkin perustuu siihen turvallisuusviranomaisten arvioon ja analyysiin siitä, että mikä tilanne on nyt ja mihin suuntaan se on menossa. Ja mm. Ja kyllä se varsin hyvin on paikkaansa pitänytkin. Että mm. Siinä mielessä voi, voi tietysti kehua tässä, että meillä aika, aika hyvin ollaan kyllä perillä, perillä, mitä tapahtuu. Ja tosiaankin Venäjä on siis työntänyt niitä ihmisiä myöskin sinne rajavyöhykkeelle, mm. niin, jotka on niin tavallaan kahden valtion välissä. Niin mitä näille ihmisille nyt sitten Suomen pitää tehdä, jos ne jää sinne loukkuun eikä pääse takaisin Venäjälle? Mm nämä on vaikeita kysymyksiä. Tässä tullaan juurikin siihen, siihen oikeuteen, että, että tuota, kenen vastuulla he ovat. Mutta tietysti on hyvä, hyvä, tässä kohtaa, mä haluan aina näissä korostaa sitä, että että tämä ei ole turvapaikka maahanmuuttopoliittinen, vaan turvallisuuspoliittinen kysymys ylipäätänsä. Ja kun me katsotaan nyt profiilia, niin he, tulevat, he ovat nuoria miehiä, hyvä kun nuoria miehiä tulevat tietyistä maista. Että kyllä tässä tietysti, ja ovat useimmiten tulleet niin kuin Venäjän kautta tavallaan, että on laillinen oleskeluoikeus Venäjällä, niin, niin, niin tämä tilanne on todella hankala, koska herää kysymys, että ovatko he sitten tosiasiallisesti turvan tarpeessa. Mm. No, nythän Suomi on joitain ottanut vastaan, heistä jotka on jäänyt sinne raja mutta mitä, mitä sinun mielestäsi tai mitä hallituksen mielestä nyt pitää tehdä näille ihmisille, joita sinne ehkä työnnetään? Niin. Venäjä työntää ja Venäjä vastaa. Näin meidän pitäisi tässä tilanteessa ajatella, mutta ei se ole tokikaan niin yksinkertaista. Tullaan taas tähän länsimaiseen oikeusvaltioon demokratiaan. Ja, ja kyllähän meidän laki sanoo, että erityisen haavoittuvassa asemassa olevat täytyy ainakin poimia. Mm. Voiko Suomi siis, Suomi ei voi jättää heitä sinne kylmettyä ja paleltuu? No... Emme myöskään voi toimia siten, että joku muu määrittelee, kuka Suomen valtion rajan ylittää. Eli miten tässä sitten Suomi aikoo toimia? No voi olla viisaampi, että, että tuota, se katsotaan tapauskohtaisesti. Niin. Minkälaisia nämä tulijat on olleet? Sanoit, että nuoria miehiä. Mm, suurin osa. Mistä, kyllä. Tullut... Mistä, mistä maista? He ovat tulleet pääosin Somaliasta, Irakista, Syyriasta ja Jemenistä. Mm. Mikä se on se konkreettinen turvallisuusuhka, jonka nämä ihmiset muodostaa? Kuten sanoin, niin heitä on tullut vielä varsin vähän. Mm. Niin, tässä ei nyt ole ehkä kysymys niinkään siitä määrästä, Silloin kun puhutaan tämmöisestä välineellistämisestä, niin silloin me emme arvioi sitä tulijoiden määrää niinkään, vaan me arvioimme, mitä siellä taustalla tapahtuu. Ja se on se ensisijainen turvallisuusuhka, mikä siellä on. Mutta totta on se, että aivan kuten, aivan kuten viranomaiset ovat arvioineet, että tämän tyyppisissä tilanteissa sinne voi, siihen joukkoon sisältyä myös sellaisia henkilöitä, jotka aiheuttavat vaaraa joko sisäiselle turvallisuudelle tai kansalliselle turvallisuudelle. Niin, sinne päätöksen muistiossa no. sanotaan, että tosiaan riski siitä, että siellä on rikollisia radikalisoituneita ihmisiä, niin se on olemassa. Osalla voi olla sotarikostausta, henkilöiden mukana Suomeen voi päästä myös, ö, myös rikollisjärjestöjen jäseniä ja sivileiksi ö, tekeytyneitä sotilaita. Mm. Mihin tämä perustuu tämä arvio? No, se on tietysti turvallisuusviranomaisen arvio, jossa todetaan voi olla. Ja, ja, se on sellainen riski, mikä on pakko ottaa huomioon tässä tilanteessa. Ja on ihan selvää, nähtiin se 15-16, kun Eurooppaan tämä varsin iso siirtolaisaalto tuli, niin, niin, sielläkin joukossa heitä on myöhemmin nähty olleen. Jotenka on aika loogista. Ja sitten jos ajattelee, että, että esimerkiksi halutaan aiheuttaa hämmennystä ja, ja, ja sen tyyppisiä toimia, niin, niin, se voisi olla hyvinkin loogista, että, että joukkoon pyritään sitten ujuttamaan. Tuskin he sattumavaraisesti ovat juuri näitä, ketä tulee välttämättä, välttämättä kaikilta osin. Mm. Niin puhemies Jussi halla sanoi, että joukossa saattaisi olla Wagner-sotilaita jopa, niin uskotko tähän arvioon? Sellaisia riskejä kannattaa ottaa huomioon tässä tilanteessa, luonnollisestikin. Mm. Tuota, kansainvälisen sopimusten mukaan tosiaankin Suomen täytyy taada, taata aito ja todellinen mahdollisuus turvapaikan hakemiseen. Niin onko tuo Raja Joosepin asema nyt aito ja todellinen mahdollisuus? Kyllä se on. Tässähän on, kuten äsken kuvasin, että mistä, minkälaisista taustamaista ihmisiä tulee, niin he ovat taittaneet aika monta tuhatta kilometriä, äh, jonka jälkeen heidät autetaan Suomen rajalle. Joten voidaan ajatella loogisesti, että he kykenevät myös, myös tähän jos niikseen. Me toki toivomme, että raja-jooseppiin ei tulla eikä tuoteta ihmisiä. Se on se tarkoitus, että tämä ilmiö saadaan pysähtymään. Mm. Rajanvartiohenkilöstön määrä on nyt sitten ilmeisesti pienenemässä. Niin aikooko hallitus tehdä tälle jotain, että tätä tilannetta nyt sitten muutetaan? No me olemme jo todenneet sen eduskunnan kyselytunnillakin viime viikolla, että, että me tulemme kyllä tarkastelemaan rajavartiolaitoksen tarpeita ja resursseja ja sellaista tilannetta ei pääse käymään, etteikö rajavartiolaitoksen suorituskyky, säily. Eli, eli ihmisiä lisätään sinne, resursseja lisätään sinne? Niin, me tulemme huolehtimaan kyllä siitä, että rajavartiolaitoksen suorituskyky ei heikkene. Onko mitään arvioita nyt sitten, että miten, miten Venäjä tähän vastaa, kuinka pitkään tämä tilanne jatkuu? No, se on mahdoton sanoa, voi olla, että, että tota, se on mahdoton sanoa, mitä Venäjä tekee. Hyvin haikailevattomia tekojahan heiltä voi odottaa, mutta me emme toivo sitä. Me toivomme sitä, että edelleen tämä meidän pitkään rauhallisena pysynyt yhteinen raja palautuu takaisin rauhalliseksi. Mm. Ja, ja tota, kun se siihen palautuu, niin me, meidän ei tarvitse tehdä enempää toimenpiteitä, vaan näistäkin voidaan luopua ja pyrkiä palaamaan siihen, että liikenne palautuu sinne normaaliksi, mutta jos ei, niin me olemme valmiit lisätoimiin. Niin. Sanoit, että häikäilemättömiä tekoja Venäjältä voi odottaa, ja puhuttiin jo tuossa aikaisemmin tuosta niinku hybridin vaikuttamisesta, mm. että mitä kaikkea sieltä voi tulla, mutta minkälaisia toimia on kohdistunut aikaisemmin valtioihin, jotka ovat joutuneet Venäjän hybridivaikutuksen kohteeksi? Niin, sehän on hyvin moninainen, moninainen. Keinovalikoima alkaen kyberhyökkäyksistä ja todella sabotaaseista ja niin edespäin, mutta se on mahdoton sanoa, että mitä, mitä kaikkea. Siellä voi olla jotain semmoistakin, mistä me emme vielä tiedä, mm. mitä me emme ole vielä nähneet, mutta, mutta toki on syytä olla monin tavoin varautunut ja pitää huolta erityisesti niistä asioista täällä meillä, jotta niihin ei päästä käsiksi kovin helposti. Mm. Mari Rantanen, mikä sinun oma arvioisi on, että missä vaiheessa tilanne voi palautua rajalla normaaliksi? No, meistähän tämä ei ole kiinni. Me emme olisi kuunaan halunneet, että rajalle tulee minkäännäköisiä häiriöitä. Että nyt katseet kääntyy kyllä itärajan taakse ja, ja viesti on selvä, että tämä ilmiö on saatava loppumaan. Mutta esimerkiksi me nähdään Puolan, Latvia, Liettua rajoilta, että ne on jatkunut aika pitkään nämä tilanteet. Ja siihen on syytä myöskin varautua, että tämä on pitkäkestoinen tilanne. Missä vaiheessa laki saadaan tuo rajamenettely? Rajamenettely on jo meillä ollut valmistelussa sisäministeriössä kesästä lähtien, mutta sitä täydennetään nyt siten, että se olisi mahdollisimman tiukasti direktiivin liikkumavaran huomioon ottava ja, ja, tarkoitus sen oli tulla keväällä, mutta olen sitä kiirehtinyt, kiirehtinyt ministeriössä, että saataisiin se mahdollisimman nopeasti. Ja selitän vielä katsojille, että mitä se tarkoittaa se rajamenettely. No rajamenettely tarkoittaa sitä, että siinä, siinä on ajatuksena se, että henkilö, joka tulee rajalta maahan, niin hänen asiansa hoidetaan neljässä viikossa ja hän ei pääse liikkumaan sieltä paikasta, johon hänet sijoitetaan eteenpäin Schengen-alueelle. Se on ajatus siis se, ettei lähdetä vaeltamaan muihin maihin, mutta näitä on erilaisia malleja, malleja, mutta meillä ei nähtävästi pystytä sulkemaan siis tämmöiseen säilö, säilötyyppiseen tilante, tilaan, tilaan, mutta me voimme sen sijaan pyrkiä ikään kuin rajaamaan sitä paikkaa, missä he ovat ja osoittaa sen, että missä mm. saa olla sen neljä viikkoa. Joo. Ja se ei ollut jotenkin riittävän valmis vielä, vielä tota aikaisemmin, kun se tuli sinun valiokuntaasi. Joo, ei ollut riittävän, riittävän valmis silloin. Ja, ja tässä, on, tässä on kyllä se heikkous tässä rajamenettelyssä, että sehän perustuu ne henkilöt, jotka voidaan sinne ohjata, niin se perustuu tällä hetkellä siihen, että, että minkälaisella prosentilla kyseisestä lähtömaasta saadaan turvapaikkoja. Ja nyt tässä tilanteessa sitä ei välttämättä pystyttäisi käyttämään. Et nyt kun EUsta on tulossa uutta lainsäädäntöä, niin siinä, siinä tota, tähän rajamenettelyyn voidaan, voidaan, joka tapauksessa laittaa kaikki tarvittaessa. Et siinä mielessä tässä nyt ollaan velomassa hiukan EU-lainsäädännön ja meidän kansallisen sen edellisen direktiivin välillä. Mutta koitetaan kuitenkin kiirehtiä sitä, että, että sieltä saataisiin sitten työkaluja. Mutta mitä arvioita tykamin... aikataulusta ei vielä ole? Ei ole arvioita. Meillä lainsäädäntö työssä olevat ihmiset ministeriössä tekevät koko ajan töitä, jotta näitä saadaan ulos. Meillä on aika iso paketti siellä, monta lakihanketta ulkomaalaislain muuttamiseksi, joten he tekevät kyllä, kyllä, kyllä ripeästi töitä, mutta en uskalla sanoa mihin kohtaan, mutta olen sitä kiirehtynyt kyllä. Hyvä. Mari Rantanen, kiitos paljon haastattelusta. Toivotaan, että se tilanne nyt tuosta vähitellen rauhoittuu. Kiitoksia, toivotaan näin. Ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään jälleen ensi viikon torstaina. Moikka!